kuvaakohan se nyt? Toivottavasti. Eiköhän. Kunhan se ulosajo tuli klipille, niin kaikki on. Täytyykö vieläkin sanoa, että saadaan filmille, että muista, että on liukasta. Se on jo. 4 oikea K, sumppu. 2. Vasen M. 5. Vasen M kirraa heti oikea M 3. Eli vasen M kirraa K heti oikea M 3. Tätä vaan ylitte saatana. Ja oikea M sumppuun. Heti vasen M 2. Ja oikea eri sumppuun. Ja heti vasen K. Vittu mikä määrä tätä muhujua tässä. 2. Oikea täys ylös. Ja nyppy keskeltä täys 5. Vasen helppo. 2. Oikea täys yli nypyn 301. Ja vasen täys 2 oikea helppo 5. Ja huomio. Vasen K. Ja sitä nypyn ylitte. Heti oikea M kirraa lopussa. 2. Vasen M. Reijon vasen M yli. Ja 100 oikea hidas kirraa lopussa. 2. Vasen M heti oikea helppo. Mutta itse asiassa oikea M nyt. No. Ja 8. Huomio vasen nopee 5. Huomio vasen nopee 5. Nyppy oikea laita täys. Nyt meni hyvin. 2 oikea helppo, 2 vasen K. Heti puolpitkä oikea eri. Ja veto päälle. Noin. Hyvä. 4 nyppy keskeltä täys 200. Vasen täys maali rytkyt. Noniin, höp. Vittu, tää alkaa aurinko sulattaa tässäkin ihan hirveesti. Vähänkä pääsee aurinko paistaa, niin menee tosi pehmeäksi. Juu. Nyt se tuli ihan hyvin ja jarrupaikkoja, niin ei nyt ihan mitään paskoja tullut. Juu. Kato, meillä on peilikin paikoillaan, jumalauta. Tää huolto toimii. Toimii. Sitten kun tästä perutetaan vielä puuhun. Niin on takapuskurialakin. Niin. 4 vasen täys. 3. Nyppy keskeltä täys 2. Oikea täys yli 2. Ja nyppy oikea laita täys 10. Ja tuolta nyppy oikea laita täys 10. Ja pirun pitkä vasen eri 2. Kerta jarrulla vaan ja pykälä sisään ja vetoja. Ja heti vaan se helppo nyppy sido. 4 oikea K. K. 2. Vasen täys. Heti oikea helppo sumppu. 3. Vasen risteys jätä. 2. Vasen nopee. 7. Nyppy häilyvä 2. Oikea M. Eli nyppy häilyvä 2. Oikea M. 7. Vasen M kirraa K sumppu. Ja heti oikea M. 5. Vasen helppo. 4. Oikea täys. 2. Nyppy keskeltä täys. Ja heti oikea helppo lopussa yli 5. Ja vasen täys. 10 huomio oikea K sumppu. Ja huomio oikea K sumppu. Ja tästä kertajarrulla vaan. Ja on pehmeetä. Ja heti vasen eli 2 oikea täys. Ois siinä pitänyt, oho!
Mulla on Vasen, joku vitu sumppu, kun Joo, kato meidän peiliä. vasen helppo jätä, vasen M. 2, oikee K. 150. Hyvä. Vittu, katos mitä meidän peilille kävi. Oho, Vittu. oikee M, pirun pitkä ja vasen M. Oikean pirun pitkä. No, ja sitten vasen M. 110. Vasen M kirraa eriin 2. Oikee täys. Ja nyppy heti oikee nopea yli tarkka. Tuolta vasta. Oikee nopea tarkka. 2 helppo. 2 vasen helppo. Heti oikee K. Tänne patin taakse. 5. Vasen K. Tää voi olla liukas. 3 oikee täys. Ja heti vasen M lopussa yli. 2 ja oikee K tarkka. 4. Taisin vähän harrastaa, voisi olla se älä tässä. Nypyltä oikee K. 5. Vasen M suppu. Oikee täys 2. Oikee helppo ylös. Oho, vittu, täällä on. Tää on ihan pehmeetä. Ja 5, vasen helppo. 10. Nyppy heilyvä heti oikee täys. 8. Vasen M. 5. Oikee täys 7. Tuossakin tuli 2 jarrutusta tohon. Nyppy vasen täys 7, oikee M maali. Ja maali. Tuo tuli siihen nopean paikan jälkeen, niin se vähän turhaa niinku 2 jarrutusta. Niin. Mutta ei mitään, tää opetellaan. Ei Joo, mä en oikein tiedä niinku... Kun on tuossa möhöllä, no voi vittu taas ei mutta peilistä näy yhtään mitään. Yhdellä peilillä peruuteltava. Oo. Vetää täällä reunassa, niin ei se varmaan tonnekaan humahda. Ei. Kato se, missä meillä sammuu auto. Juu. Siinä vasurissa vittu. Juu. 5 vasen helppo 7. Ja oikee M. 7. Ja pikkunyppy vasen helppo 8. Oikee helppo 100. Ja nypyltä vasen helppo 4. Ja oikee helppo 2, nyppy häilyvä 4. Ja vasen M. Ja 4 vasen M. 5. Vasen täys, heti oikee helppo tarkka. Vittu kun tällainen muu juon. 2. Vasen M. 4. Vasen eri. Ja huomio, pikkunyppy oikee M sumppu. Huomio 5. Oikee K. 4. Vasen K pitkä. Toistan vasen K pitkä. 3. Oikee täys 2. Vasen täys kirraa eriin sumppu. Ja vasen täys yli kirraa eri sumppu. Heti oikee helppo 6. Oikee M kirraa lopussa maali. No, nyt oli tosi hyvin tää, varsinkin tää viimeinen veto, niin erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Tää meni ihan hyvin. Joo. Ei siinä. Mä en tiedä pitäisikö meidän kiertää täältä vai mistä mä pitäis kiertää, mutta mennään nyt täältä. Niin, no en tiedä näköjään tästä. Jaa, se näyttää, että kiertää tuolta. Hah? Ei mitään.
Ei, mutta tiedä. siis saada Joo, lähdetään. men vaan. Mitä se näyttää Mitä tältä? vittu? Mä ei varmaan... Mennäänkö me uusiksi vai? Mennäänkö me uusiksi vai mitä? Niin, jos halutaan ajaa, niin mennään vaan. Joo. Joo. Elikkä Vittu mä oon huono